Yllätyskone. Kulman takana. Ei kaukana. Bing ja Syylä käyvät kaupassa. Tule jo, Bing. Terve, Arlo. Terve. Mennään sulla. Oi, selvä. Nähdään taas. Huomenta. Terve, Patchet. Patchet. Terve. Tarvitaan ostoksia. Flopilla on lista. Joo, Jo vain. paljon ostosjuttuja. Bing, katso. Mikäs tuo on? Se on uusi yllätyskoneeni. Tykkään yllätyksistä. Mä myös. Mä tykkään tästä, Patchet. Ei näe, mitä niissä on. Bing, siksi ne onkin yllätyksiä. Katso tuota sinistä. Näyttää hassulta. Entäs tuo hopeinen? Oh. Tykkään siitä. Mä en tykkää vihreästä. Tuossa! Tykkään tuosta oranssista. Joo. Mä aion saada sen. Patchet, miten lelut tulee ulos? No, ensin sinne laitetaan kolikko, sitten käännetään kahvasta. Sitten lelu kierähtää tähän putkeen ja luukku aukaistaan ja sieltä pomppaa yllätys. Mä aion saada sen oranssin. No niin, Bing. Voi olla, että saat oranssin. Tai sitten saat toisen värisen. Sitä ei tiedä. Joo. Jos aina saa haluamansa lelun, niin eihän se silloin ole yllätys. Ei. Niin. Flop, saanko kolikon koneeseen? Joko? Oi, mä kans Jouko, Flop. No, Joko? olkoon. Joo! Mutta ensin tehdään ostokset. Mitä nopeammin teette ostokset, sitä nopeammin saatte yllätyksen yllätyskoneesta. Joo! No niin, Bing. Tehdään supernopeat ostokset. No niin, valmiina? Jep! Hyvä. Nämä tarvitsemme. Maitoa, Tiedän! Äkkiä! Tule noin. Löysin sen! jep, Hienoa, Bing. ja hammastahnaa. Joo, tässä löysin sen. Sitten vessapaperia Tässä vessapaperia. Vessapaperia! Joo! ja banaaneja. Banaania. Kiitos. Ja siinä oli kaikki. Valmista. Noin nopeita ostoksia en ole kyllä kuunaan nähnyt. Jo vain. Saadaanko nyt kolikko? Joko Flop? Selvä. Me saadaan yllätykset. Tässä yksi sinulle Kiitos, Flop. ja yksi sinulle. Kiitos, Flop. Me saadaan yllätyksiä. Mä haluan sen oranssin. Mä haluan hopeisen. No niin, laita kolikko. Selvä. Hopea, hopea, hopea. Katso, se tulee. Hopea, hopea, hopea. Sarvikuono. No niin, mikä se on? Hopea, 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 hopea. Katso, Bing. Sain hopean sarvikuonon. Katso, Flop. Mä sain hopean sarvikuonon. Katso. Onnekas sulla. Sait sen, minkä halusitkin. Olet onnekas. No niin, Bing. Nyt sinun vuorosi. Valmiina? Oletko valmis? Jep, mä aion saada tuon oranssin. No, ehkä saatkin, Bing. Katsotaan. Kiltti. Oranssi. Vau. Kiltti. Ei. Bing, mitä sä sait? Katsotaas. Bing, sä sait sen vihreän. Oi sentään. En halua tätä. Joskus saa sen, minkä haluaa. Joskus taas ei. Mutta mä halusin sen oranssin. No, Se on melkein yhtä hieno kuin se oranssi. yllätyskone antaa aina yllätyksen. Vaikka se ei olisikaan haluamasi lelu. Mä en halunnut tätä. Donki, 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 donki. Tsyh. Katso, mun pyörii! Niin. Ei onnistu. Mun ei pyöri.
vasta yllätys. Katso, se pomppasi. Hei, katsotaan, pomppiiko tämäkin. No joo, mun ei pompi, mutta se pyörii. Tsuka, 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 tsuka. Boing, En tiennyt, että yllätyskoneessa oli noin pomppuisa lelu. boing. Se nousee korkealle. Niin. Jo vain? Katso sulla. Boing. Tosi korkealle. Moi! Me löydettiin yllätyskone ja Flop antoi mulle ja Sulalle kolikot. Sula sai hopeisen lelun ja se halusi sen. Mutta mä en saanut sitä oranssia, minkä mä halusin. Mutta sen sijaan mä sain tän ja mua suretti. Sitten se pomppasi tosi korkealle ja sen silmät liikku ja se oli yllätys. Joskus ei saa haluamansa yllätystä, mutta se on silti yllätys. Yllätykset. Joskus ne ovat Bing-juttu. Boing! Boing! Pirtelö. Kulman takana. Ei kaukana. Bing aloittaa aamua. Flop, saanko mä nyt mun porkkanan? Se on kohta valmis. Saanko mä nyt mun porkkanan? Jep. Olepa hyvä. Kiitos. Se näyttää erittäin rapealta porkkanalta. Ei tän rapeaa. Maistuisiko maito? Joo, kyllä kiitos. Mun porkkana. Maitoa? Jep. Entäs muuta? Banaani. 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 Erittäin kypsä banaani. Se on mössöä. Se on pehmeä. Mä en halua syödä sitä. Bing, mitäs jos juomme banaanin? Hassu Flop, et voi juoda banaania. Eikö banaania voi juoda, no? Brenda! Tehosekoitin Brenda. Tehosekoitinten aatelija. Brenda tehosekoittaa. Saanko nyt piirtelyä? Joo, tehdään pirtelöä. Saanko turbottaa? Toki, ei tarvita muuta kuin muusata banaani astiaan. Laittaa astiaan maitoa, sekoittaa tavallisella nopeudella ja sitten... Turbottaa! Ja vain. Banaani kakkaa. Nanam. Nyt maitoa. Jep. Voi ei, sitä läiskyy. Vauhdilla. Se onnistui. Banaani, Jep, maitoa. jep, joka saa turbottaa. Tavallinen vauhti vie kokkareet. Jos on kokkareita, niin arvaa miten käy. Brenda sanoo. No niin, valmiina. Jep, valmiina. Jep. Nyt. Banaani. Banaani. Saanko nyt turbottaa? Kokkareista. Tarvitaan tavallista vauhtia. Tai Brenda sanoo.
Mulla pyörii päässä. Valmiina? Jep. Valmiina? Jep. Banaani. Banaani. Onko kokkareita? Ei, mutta maitoa tarvitaan. Maitoa ja sitten turboa! Oh, mihin porkkana meni? Porkkana? No niin, Bing. Turbo. Joo, turboa! Valmiina? Jep, valmiina. Jep. Missä porkkana? Missä mun porkkana on? Voi porkkana! Brenda vei mun porkkanan. Veikö Brenda porkkanasi? Haluan mun porkkanan. Brendalla on sinun porkkanasi. Ota se pois. Mä haluan mun porkkanan. Sitä ei taida saada takaisin, Miksei? koska banaani, maito ja porkkanasi ovat sekoittuneet yhteen nyt. Katso. Sekoita ne erilleen. En voi, Bing. Katsohan. Brenda teki sinulle herkullisen porkkanapirtelön. Maista, Bing. Hyvä. Nam. Mukavaa, Bing-pupu. Moi! Sain Flopilta tanssiporkkanan ja siitä kuului banaani. Mutta banaani oli mössö, joten laitettiin kakkinva banaani ja maito Brendaan. Ja se sekoitti kaiken yhteen. Mutta Brenda vei mun porkkanankin ja se oli tuhmaa. Eikä porkkana tullut pois. Joten me tehtiin porkkanan piirtele ja se oli herkullista namia. Voi sekoittaa yhteen, mutta ei voi sekoittaa erilleen. Pirtelön teko. Se on Bing-juttu. Mä rakastan piirteleitä! Kasvomaalaus. Kulman takana, ei kaukana. Bing aikoo leikkiä purusaurusta. Purusaurus tulee täältä! Purusaurus. Ei hätää, Flop. Ei se sua syö, sillä tänään Purusaurus haluaa... porkkanoita. Sepä hyvä. Nyt se tulee! Kuka siellä? Terve, Bing! Se on Sula, Flop! Hei, Bing! Terve, Hei, Sula! Hei vanhemma. Katso, täti teki kasvomaalauksia ja mä oon Kimalle perhonen. Saako mäkin kasvomaalauksen, kuten Sula? Toki, Bing. Mä voin maalata sun naamaan, Bing. Nyt mäkin osaan tehdä kasvomaalauksia. Ai kiva! Jooko, Flop? Sopiiko se, Emma? No, on meillä aikaa teekupposelle. Tulkaahan. Etsitäänpä kasvomaalit. Tule, Sula! Tässä. Joo! Siinä on ihan kaikki värit, Bing. Sienet Wow! ja vettä. Vettä siksi, ettei värit sekoitu sieneen. Ja tämä, että näkisin mun kasvomaalauksen. Jep. Tee on valmis. No, mitä haluaisit kasvoillesi, Bing? Se on yllätys. Älä katso. Selvä. Kutsutteko, kun se on valmis? Jep. Onko kiva, että Syla maalaa sinut, Bing? Kyllä se on. Joo. Hyvä on. Me olemme täällä. No, Bing, mitäs haluaisit, että maalaan sun naamaasi? Mä en haluaisi perhosta. Mut miksi? Perhoset on ihania, Bing. Saanko mä dinosauruksen? Perhossauruksenko? Ei, vaan pelkkä dinosaurus.
kuten purusaurus. Mut osaan parhaiten perhoset. Mä en halua kasvamaalausta, jos en saa purusaurusta. Ei, älä! Mä teen dinosauruksen. Istu takas vain. Selvä. Purusaurus on vihreä. Tiedän. Saanko mä nähdä? Pysy paikallasi. Hieno. Ihan kuin purusaurus. Älä liiku, Bing. Täytyy olla taitava, että saa nenän oikein. Syla, sä olet taitava maalaamaan. Tiedän. Vähän tuohon. Ups. Mitä? Ei mitään. Tosi hieno. Ihan kuin purusaurus. Tiesitkö, että purusaurus voi syödä kokonaisen talon yhdellä kertaa, jos se haluaa? Pysy paikallasi. Joo. Onko tuo violettia? Joo, mutta ihan vähän vain. Mut ei purusaurus ole violetti. Mut Bing. Näytä mulle. Ei, Sula, sä teit musta violettitäpläisen. Se on hieno. Katso. Bing, katso nyt. Mä en tykkää. Purusaurus on vihreä. Ei Bing, älä tee noin. Nyt sä pilasit sen. Johan nyt. Mitäs täällä Sula metelöitsitään? teki purusauruksesta Mut Bing violetin. mössäsi sen kasvomaalauksen. On se vihreä. Vihreä voi olla violettia. No. No, mitäs me teemme nyt tälle kinalle? Mä en halua leikkiä Sulan kanssa. Mä haluan kotiin. Selvä. No, mennään kotiin, kunhan olen juonut teeni loppuun. Oho, keittiökin taisi saada maalia. Niin, Bing. Mitäs kasvoille pitikään tulla? Purusaurus. Just sen mä tein. No, miltä purusauruksen pitäisi näyttää? Sillä on puruhampaita. Oh, jaa, ai näin. Sillä lailla. Rar. Onpa hurja dinosaurus, Bing. Rar. Olen purusaurus. Rar. Bing. Onko siinä toinen hurja dinosaurus? Hei. Eikö? Ei se mitään. Flop. Niin? Saisinko mäkin hampaita? Joo, toki Syla. Syla. Nyt olet puruperhonen. Sä näytit ihan puruperhoselta, Sula. Ja sä näytät purusaurukselta, Bing. Puruperhonen tulee ja puree purusaurus Bingiä. Purusaurus. Sillä lailla. Olen juonut teeni. Syla, lähdetäänkö jo? Ei. Me leikitään. Voidaanko jäädä vähän pidempään, Emma? Sula ei saanut purusaurusta valmiiksi. Ei hätää, Bing. Sun purusaurus on nyt valmis. Mutta Flopin ei. Joo, Sepäs. Kuulostaa hauskalta. Istunko minä tässä? Moi! Sula tuli kylään ja se oli perhonen. Mä sanoin, että Sula saa maalata, mutta mä halusin olla vihreä, niin kuin purusaurus. Mutta Sula maalasi violettitäpläisen, enkä mä tykännyt. Niinpä mä mössäsin kasvamaalit ja Sulakin suuttui. Ja me haluttiin, että se lähtee. Mut sitten Flop maalasi mulle isot hampaat. Kuin purusauruksella. Ja Sula sai hampaat myös. Ja sit me tehtiin Flopista Floppy the Whoosh. Joskus voi tehdä uudestaan ja sitten ei enää suututa. Kasvomaalaus. Se on Bing juttu. Flopity Kateissa. Kulman takana. Ei kaukana. Bing on puistoon menossa. Hoppity whoosh! Hop ho! Tässä. Älä päästä sitä karkuun. Kiitos, Flop. Flop, Hoppity haluaa nähdä sorsat. Selvä. Mennään. Katso,
sorsia Hobbiti. Quack, quack. Flop, sorsa vaakui Hobbitille. Ehkä ne tervehtivät sitä, Bing. Quack, quack. Hobbiti tervehtii takas. Oh, hei, sorsat. Minne menemme sitten? Hobbiti haluaa mennä karuselliin. Hyvä idea. Mennään. Wuush! Oi, älä astu koiran kakkaan, Bing. Yök. Älä astu koiran kakkaan, Flop. Ja vain. Karuselli! Annatko meille vauhtia? Jep. Onko tiukka ote? Jep. Jee! Vauhtia, Flop! Hobbiti haluaa tulla pois nyt. Selvä. Sillä lailla. Hobbitia pyöryttää. Vai niin? Mennään, Hobbiti. Oh! Täältä näkyy Emon talokin. Se on puutarhassa, Flop. Emma! Huhu! Otatko Hobbitin kiinni? Toki. Kiva. Wush! Sain sen. Sinun vuorosi, Bing. Selvä. Jee! Ole hyvä. Hobbiti. Emma ei vilkuttanut. No, kenties hän ei kuullut sinua. Ai, Hobbiti sanoo. Ai, se haluaa mennä tervehtimään Emaa. No sitten, mennään. Hobbiti, vuush! Älä unohda. Voi. Yäk! Koiran kakka. Flop, mä astuin koiran kakkaan. Voi sentään. Hyppele tuonne, niin katsotaan. Hop, hop, hop. Onneksi Hobbiti ei astunut siihen myös. Niinpä. Kakka, se on ällöä. Ei hätää, Bing. Pikku juttu. Mennään Emman luo ja putsataan kenkä. Sopii. Hei vaan, Emma. Emma, mä astusin kakkaan. Jopas nyt! Kakkia, hyi! Nyt meni juttu ruskeaksi. Tulepas tänne, niin pestään se kenkä puhtaaksi. Bing, mihinkäs sinulla oli niin kova kiire, ettet nähnyt koiran kakkia? Mä ja Hobbiti nähtiin sut Liukumäestä ja me haluttiin tervehtiä. Vai sillä lailla? Sittenhän meidän pitää tervehtiä. Terve, Bing-pupu. Terve, Emma. Sitten pitää tervehtiä Hobbitia. Missä Hobbiti? Voi ei. Ei minulla ole sitä. Eikä mulla. Missä se on, Flop? Missä Hobbiti? Ei hätää, Bing. Hobbiti odottaa sinua jossakin. Meidän pitää vain etsiä se. Mä haluan Hobbitin. Ei huolta, Bing. Pitää vain keskittyä ja muistella. Mitä sen kanssa teit? Selvä. Niin. No, muistatko milloin viimeksi pitelit Hobbitia puistossa? En muista. Vaikka keskityn, Emma. Bing, otapa kuule tämä käpy ja leiki, että se on Hobbiti. Miksi? Joo, no, ehkä sen avulla muistat ihan kaiken, mitä teimme. Aivan. No niin, Hobbiti tykkää puistosta, eikä vain? Jep. Mitä te teitte ensin? Me mentiin sorsien luo ja Hobbiti sanoi quack quack. Hyvin muisteltu, Ping-pupu. Minne sitten menitte? Hobbiti halusi mennä karuselliin. Oi, annoin vauhtia. Ja me mentiin ympäri ja Hobbiti oli... Alkaa pää pyöriä. Sitten vilkutin sulle, Emma, ja Hobbiti halusi tulla tervehtimään ja mä astusin koiran kakkaan. Ja se oli ällö. Ja sitten me hypittiin penkille. Ja vain? Flop, laitoin Hobbitin penkille. Aivan. Sitten se odottaa sinua siellä. Mitä viivyttelet? Mennään, Flop. Tullaan, Bing. Lykkyä! Voi Hobbiti. Se ei ole täällä, Flop.
Missä sitten? Laitoin sen tähän. Ja mitä me sitten teimme? Mentiin Emman luo. Hei, minne tuo käpy on menossa? Se menee tänne. Jaa. Hei, Hobbiti on täällä. Hobbiti. Tulehan sieltä. Hobbiti, olit kateissa. Nyt sä löydyit. Hobbiti on iloinen, että se löytyi. Mukavaa, Bing Bubu. Mennään kertomaan Emmalle. Ja vain. Moi! Mä ja Hobbiti leikittiin puistossa, mutta Hobbiti joutui kateisiin. Mä rakastan sitä ja mä luulin, että sitä ei löydy. Sitten Emma sanoi, ei huolta. Ja mä keskityin. Ja mä muistin kaikki paikat, mistä me oltiin. Ja niin mä löysin taas mun Hobbitin. Hobbitin kadottaminen. Se on Bing-juttu. Äläkä enää katua. Se lupas ettei. Hepoti Hobbiti Whoosh. Kulman takana, ei kaukana. Bing ja Syylä ovat whooshaamassa. Hobbiti! Jee! Virtahepokeijukin osaa whooshata. Se voisi olla Hepoti. Hepoti. Hepoti ja Hobbiti. Terve Hepoti. Terve Hobbiti. Mä olen hyvä whooshaaja. Katso. Valmiina. Hepoti. Hobbiti. Whoosh! Sä olet fiksu Hepoti ja tosi hyvä whooshaaja. Kiitos. Taas! Hepoti, Hobbiti, whoosh! Hobbiti voi whooshata tosi korkealle. Whoosh! Bing, varovasti. Ei hätää. Hobbiti on urhea. Niin Hepotikin. Hepoti, Hobbiti, whoosh! Voi ei, Hepoti! Hepoti parka. Sattuiko? No niin, Bing ja Hobbiti. Auttakaa Hepotia paranemaan. Hepoti parka. Ahaa! Kuulinko suosikkipupuni äänen? Ja Hobbitin ja Hepotin. Me whooshataan. Jo vain. Katso, Emma. Hepoti, Hobbiti, whoosh! Häh? Hepoti! Hepoti ei ole yhtä hyvä whooshaamaan kuin Hobbiti. Ehkä sen pitää vain saada harjoitusta. Hepoti, tule! Hepoti! Hei, te äänekkäät whooshaajat! Me ei saada Hepotia. Hepoti! No, pyysittekö te apua? Ei. Voisitko auttaa meitä, Emma? Tietenkin voin. Valmiina? Joo! Whoosh! Oi, Hepoti! Kiitos, Emma. Olepa hyvä vain. Hepoti! Hobbiti! Hoppaa! Hei, kuka sinut kahville pyysi? Hobbiti taitaa haluta whooshata ulkona. Ulkona on enemmän tilaa. Joo, koska se voi lentää taivaalle asti. Niin Tule, Sylä. Joo! Ei hätää, Bing. Minä olen täällä. Nyt niiden pitää lentää kuuhun asti. Joo! Hepoti, Hobbiti, whoosh! Vielä! Niiden pitää tehdä tosi urheita juttuja. Hepoti, Hobbiti, whoosh! Hepoti? Hepoti? Missä se on, Bing? Sula, tuolla se on. Voi ei!
Se ei taida tulla sieltä alas. Ei hätää, Syla. Hoppiti on hyvä pelastamaan. Tule, Hoppiti. Hepoti tarvitsee apua. Hoppiti. Push! Oi. Voi. Hoppiti, tule alas. Ei se taida tulla alas, Bing. Hoppiti, tule alas. Haitan Emma. Hän auttaa. Emma! Tullaan. Mutta Syla, ne ei halua olla tuolla ylhäällä yksin. Mitäs ihmettä täällä vuussataan? Me leikittiin ja oli tosi kivaa. Joo, mutta Hepoti jäi omiin puuhun. Ja Hoppit meni auttamaan sitä. Mutta sekin jäi puuhun. Se on pikkujuttu. Joskus supersankaritkin jäävät jumiin. Näin on. Auttaisitko ne pois puusta? Niin. Ilman muuta. Mutta ensin tarvitsen teidän apuanne. Tulkaa. Ei hätää, Bing. Jään Hobbitin luokse. Sopii. Tullaan. Kiitos. Kiitos. No niin. Nyt saatte pitää tikkaita paikallaan. Emma tulee, Hoppiti. Ovatko ne kunnossa? Tietenkin ovat, Bing. Ja ne sanovat, älkää olko huolissanne. Noin. Täältä ne tulevat. Huush! Huush! Oi, Hepoti. Hoppiti. Voi kiitos, kun autoit, Emma. Olkaapa hyvät. Kiitos. Mukavaa, Syla. Niin mukavaa, Bing-pupu. Ja mukavaa, Emma. Oi kiitos, Bing. Mä ja Sula leikittiin Hepoti Hoppiti vuushia. Mutta Hepoti vuussasi liian ylös ja jäi jumiin. Tosi korkealle puuhun. Ja Hoppitin piti mennä pelastamaan se. Mutta sekin jäi jumiin. Eivät ne tulleet alas ja meitä huoletti. Mutta sitten Flop ja Emma auttoivat. Ja ne vuussasivat takaisin alas. Jos puuhun jää jotain, mä voin aina pyytää apua. Avun pyyntö. Se on Bing-juttu. Älä enää jää puuhun toista kertaa, Hoppiti. Halloween. Kulman takana, ei kaukana. Bing aikoo Halloweenina pukeutua. Me tee supertervet hampaat. Mä teen mun sauvasta kimaltavan, erikoisen, kimaltavalla tajalla. Näin. Saanko mä nähdä sun aarteen? Saanko mäkin? Se on mun mangoaarre. Nam. Purusaurus syö ne ihan kaikki. Et saa mua kiinni. Saanpas sut. Tsutsut. Pitää ehtiä vessajunaan. Voi Bando. Onpa teillä puvut ja naamarit. Oh, niin. Nyt kyllä kimaltaa ja kiiltää. Paljon hampaita. Kaikkien aikojen purevi purusaurus. Pelottaa. Ja mun sauva on taikamaisin sauva, koska Syö. Taika kelpaisi avuksi näiden kurpitsojen kanssa. kauniita. Saadaanko me ne loistamaan, Flop? Jep. Me saamme loistavia kurpitsoja. Kurpitsa juhlaan. Ja tuolta tulee Mali, Coco ja Charlie. Mä haluan nähdä niiden puvut. Mä myös. Hei kaikille! Hei Mali! Hei Emma! Terve on paiskuningatar! Nähdään kurpitsajuhlassa. Selvä. Mä muutin Charlin piikkisiiliksi. Voi Charlie. Pee, Charlie! Onpas kimaltavan, purevan, kuningatarmaisen merirosvoisen piikikäs joukko. Jo vain. Nyt
kurpitsoja kaivertamaan. Sulla on ihana kruunu, Coco. Joo, mä olen kuule kunnon pahis. Katso, vangitsi mun sateenkaarikeijuhiiret tähän häkkiin. Voi ei! Mut mä pelastan ne. Tän. Sulaa. Ai, mä unohdin mun naamarin. Aarre! Varo merirasvoja. Ja dinosauruksia. Purusaurus nappaa sut. Aarre! Ei kai pelota, Charlie. Ei. Mä puraisen sua. Charlie ei tykkää purusauruksista. Mut purusaurus olen mä, Charlie. Katso. Pää. Bing! Se ei tykkää tuosta, Bing. Oho, Charlie. No, mikäs meidän pikku siiliä vaivaa? Se ei tykkää Bingin karjunnasta. Ei hätää, Charlie. Ei hätää. No. Minä mietin, onko siellä Bing purusauruksen sisällä? On. Mä en halua mennä kurpitsajuhlaan. Miksi et, Bing? Charlie ei tykkää musta. Jaa, miksi luulet niin, Bing? Koska kun mä näytin, että sisällä olin mä, se ei tykännyt. Bing, luuletko, että Charlie vain itki, koska hän luuli, että tämä purusaurus söi sinut suihinsa? Mutta ei purusaurus ole totta. No, luuletko, että Charlie tietää, ettei purusaurusta ole, Bing? Charlie luuli, että purusaurus pureskeli mut. Jep. Charliea pelotti. No, ei ihme, jos se oli kaikkien aikojen purevin purusaurus. Niin pureva, että se pureskeli mut. Jep. Mä näytän Charlielle, ettei mua pureskeltu. Hyvä idea, Bing. Charlie tykkää mangoaarteesta. Joo. Hei, mangoaarre pelastaa! Charlie. Charlie. Se tykkää siitä. Tottapa tosiaan. No niin. Ollaanko valmiita kurpitsajuhlaan? Mennään! Nip. Purusaurus. Laatukurpitsoja. Hei kaikille, hei moi. Ihana kurpitsa kulkee. Moi! On Halloween! Ja mä pukeuduin mahtavaksi purusaurukseksi. Grrrr! Charlie säikähti ja mä luulin, ettei se tykännyt musta enää. Mutta Flop sanoi, että Charlie luuli, että purusaurus oli pureskellut mut. Joten mä tein pyy! Että Charlie näkisi, ettei purusaurus ole oikea. Ja se sai Charlie nauramaan. Joskus pukeutuminen ja pureskelu on hauskaa. Mutta ei, jos se pelottaa liikaa Charliea. Halloween, se on yhä Bing juttu. Jäätelö. Kulman takana, ei kaukana. Bing on puistoon matkalla. Terve, Arlo! Arrolla on kuuma. Se on löytänyt itselleen mukavan varjon. Onko siellä alla mukavaa? Flop, chili tulee! Otetaanko jäätelöt, Flop? Joko? Miksi ei? Missäköhän Chili on? Tuolla hän on! Mennäänpä.
Moikka, Popsi! Tule, Flop, mennään! Oi ei! Punapupu. Viherpupu palaa pian. Tule, vihreä pupu! On kiire! Me halutaan jäätelyä! Mitä makua sinä aiot ottaa? Nami porkkana. Mitä sä aiot ottaa, Flop? Taidan ottaa tänään hedelmävartaan. Kyllä. Se tikku, jossa on suklaakastiketta. Namia. Jo vain. Oi! Tule, mennään nyt. Missä hän on? Kuunnellaanpa. Mä en kuule. Tuolla! Hän on tuolla! Äkkiä! Tullaan. Tule! Laitan jätskiä. Tuolla hän on. Oi. Voi ei! Katso! Anteeksi, mutta siltaa maalataan, joten joudutte kiertämään. Mutta me halutaan jäätelö ja Chili on tuolla ja hän lähtee. Vai niin. Menkää vain. Tästä pääsette. Kiitos! Ole hyvä. Kiitos. Chili lähtee. Ei hätää, Bing. Se on pikkujuttu. Otamme hänet kiinni. Selvä. Mennään, Flop. Kiitos. Lykkyä. Chili! Odota! Olepa hyvä. Nauttikaa niistä. Kiitos. Chili! Chili! Voi ei! Mitäs sinä metelöit, Popsi? Oi, nyt ymmärrän. 2 viimeistä asiakasta. No tervehdys, Bing. Terve, Chili. Terve, Chili. Ja hei, Flop. Melkein lähdin. Terve, Popsi. Me juostiin teidän perässä puiston ja sillan yli. Ja juostiin. Sittenhän teillä on varmaan kuuma. Ja täältä saatte jotain mukavan viileää. Mitäs haluaisit? Saisinko porkkana jäätelön suklaakastikkeella? Oho. Toki! Mutta ensin saat kertoa jotain hyvin tärkeää. Haluaisitko sen kuppiin? Vai tötteröön? Tyttärö ja korvat. Hyvä on. Suklaata. Olepa hyvä. Porkkana jäätelö suklaakastikkeella. Korvallisessa tötterössä. Kiitos. Nam. No, entäs sinä, Flop? Saisinko yhden hedelmävartaan, Chili? Otatko suklaakastiketta, Flop? Kyllä vain. Selvä. 1 hedelmävarras. Suklaakastikkeella tulossa. Olepa hyvä. Ai kun ihana. Kiitos, Chili. Olkaa hyvä. No niin, Popsi, olemme valmiit. Nähdään taas. Ja pian. Kiitos, Chili. Heippa hei. Heippa, Popsi. Hei, Bing. Hei, Flop. Hei, Popsi. Voi sentään. Mun jätski. Voi ei. Laitatko sen takaisin, Flop? En voi, Bing. Se on maassa ja likainen nyt. Katso. Harmin paikka. Chili lähti jo. Ja mä halusin oikeasti jätskin. Se oli niin namia. Ja nyt se on ällöä. Tule. Kuule, voisitko pidellä tätä puolestani? Siitä tippuu, Flop. No sitten sitä pitää nuolaista. Mulla ei ole jäätelöä. Ja Chili lähti, eikä mulla ole mitään. No, on sinulla tötterö. Ja näköjään hedelmävarraskin. Se on sun, Flop. Haluaisitko jakaa sen kanssani? Mikä on suosikkisi? Mä tykkään banaaneista. Selvä. Tässä saat banaania. Banaania.
Oi, ja meloniakin. Maistuuko? Nam. Kiitos, Flop. Mä tykkään ananaksistakin. Tässä, ole hyvä. Nyt se on hedelmätötterö. Nam. Nam. Mä näin Chilin, joten mä juostin ja ehdittiin just ajoissa. Ja mut sitten mun jäätelö putos ja likaantui maassa. Ja mua suretti. Mä en saanut jäätelöä. Mutta sitten Flop teki mulle hedelmätötterön ja se oli namia. Jäätelön tiputtaminen. Se on Bing-juttu. Mä pidän hedelmätötteröstä. Varjo. Kulman takana, ei kaukana. Näin Bingin leikkivän varjolla. Flop! Huh? Flop! Mun varjo tuli leikkimään. Jaa. Tuolla. Oi. Se hävisi. Hävisi? Minne? Mä etin sen. Selvä. Ahaa! Löysin sen. Ahaa. Taas se hävisi. Mennäänkö yhdessä etsimään? Ja, sainpas. Älä päästä sitä karkuun. Katso, Flop. Tuossa on minun varjoni. Ja tuossa on sinun. Se matkii mua. Niin. Varjot ovat taitavia matkijoita. Terve, pikkuvarjo. Huup. Ei niin pieni enää. Mun varjo kasvoi. Ja hup. Varjoni kutistuu. Mä olen kutistunut. Bup. Ruup. Da. Da. Do. Do. Di. Di. Leikitään lisää. Joo. Leikitäänkö varjohippaa? Oletko sä hirviö? Olen. Sun pitää jahdata mua ja hypätä mun varjoon. Minä jahtaa sinun varjaasi. Et saa mua kiinni, varjohirviö. Täältä tullaan. Dun, dun, dun. Dun, dun, dun. Dun, dun, dun. Dun. Täältä tullaan. Dun, dun, dun. Dun, dun, dun. Dun, dun, dun. tulla, Dun, varjohirviö. dun, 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 dun. Hei! Dun, dun. Missä mun varjo on? Sunkin varjo katosi. Aurinko ei näe meitä. Tulehan. Siellä se on. Varjohirviö! Dun, dun, dun. Dun, dun, dun. Dun, dun. Sainpas! Nyt mä olen varjohirviö. Raa! Raa! Varjohirviö jahtaa minua! Mä otan sut kiinni! Sun varjo katosi! Totta puhut. Katso. Bing! Onpas iso pilvi. Aurinko ei näe meitä tuon pilven takaa. Mene pois, pilvi! Mä puhallan sut pois! Vauhtia, Flop! Selvä. Ei se taida toimia, Bing. Mutta on mun vuoro olla varjohirviö. Luulenpa, että alkaa sataa, Bing.
Tulehan. Mennään sisään. Ei halua leikkiä varjohirviötä. Äkkiä sisään. Ei, mä en halua. Noniin, täällähän kastuu. Blub, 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 blub. Jopas nyt. Flop, mun varjo on tuolla jossain ja se vaan kastuu ja palelee. Varjosi pysyy aina lähelläsi, Bing. Ei se voi olla ulkona, jos sinä olet täällä. Missä? No, jos varjon haluaa löytää, niin valon pitää nähdä sinut. Joo. Ahaa. Taskulamppu. Jep, siinä onkin paljon valoa. Katso, Flop. Sun varjo, se on sun takana. Ai, hei taas varjo. Missä mun varjo on? Annas, niin katsotaan. Mä haluan löytää sen. Selvä. Varjo! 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 Missä olet? Varjo! Bing, Mä en löydä sitä. näytäs. Se on takanasi. Mun varjo löytyi! Ja vain. Nyt, kun valo näkee sinut, sinä näet varjosi. Hää! Juu! Dun, dun, dun. Mä olen varjohirviö! Mukavaa, Bing Pupu. Moi! Mä ja Flop leikittiin varjohippaa. Ja se oli hauskaa. Sitten kun oli mun vuoro, tuli iso pilvi ja alkoi sataa. Joten mun piti jättää varjo ulos, eikä se ollut kivaa. Mutta Flop löysi taskulampun. Ja kun valo näki mut, mä löysin mun varjon. Varjo tulee aina mukana, minne menetkin. Mutta jos valo ei näe sinua, varjo ei voi tulla leikkimään. Varjot. Ne on Bing juttu. Ja nyt mä olen hippaa. Tarinatuokio. Kulman takana, ei kaukana. Bing haluaa tarinaa kuunnella. Flop, saanko Hobbit Foos-kirjan? Jooko? Kylpy on liian märkä kirjoille, Bing. Jopa Hobbit Woosh-kirjan. Jooko, Flop? Haluan kuulla sadun. Hops, selvä. Kirjat eivät pidä vedestä, joten pidän sitä puolestasi. Hobbit Woosh ja kuun vartija. Jee! Hobbitsi! Woosh! Hobbit Woosh torkkui riippumatossaan, kun se kuuli... Itkua! Se kuuli itkua! Hobbiti haukotteli. Hobbiti tykkää nukkua. Kuka siellä itkee? Mietti Hobbit Woosh. Kuka tarvitsee apua? Se luulee, että tähti itkee. Sen pitää lentää tähteen. Niin pitää. Se osui melkein Hobbitiin. Niin. Hobbiti hyppäsi riippumatostaan, venytteli ja huusi. Hobbitsi! Hups, täällä alkaa nyt kyllä roiskua. Eivätkä kirjat pidä vedestä, Bing. Hypätäänpä pois ennen kuin Hobbit Woosh saa tähtiin. Se on mun suosikki kohta. Se aikoo vuush. Se menee. Eiköhän Hobbit tarvitse viittaa. Ai. Hobbitsi! Vuush! No niin, kuivataanpa sinut. Tjuka, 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 tjuka. Sillä lailla. Nyt Hobbitti voi vuushata tähtiin. Ja mitä sitten tapahtuu? Saanko pidellä kirjaa, Jouko? Mä olen kuiva. Toki. Hobbitti vuushasi tähtiin, mutta tähti olikin iloinen. Jaa, eli tähti ei itkenytkään. Katsotaanpa, kuka itki. Katsotaan, mitä tapahtuu. Mutta Hobbiti kuuli yhä. Flop. Ja se ymmärsi.
että kuuhan se siellä itki. Sen pitää fuussata kuuhun. Eikös Hobbiti tarvitse jotain ensin? Joo! Avaruuspuvun! Sitten fuussataan kuuhun! Korvat? Mitä sitten tapahtuu? Hobbiti ei pääse kuuhun, koska se jumittuu salamaiseen pilveen. Hobbiti parka. Kädet? Ei hätä, Flop. Se fuussautuu vapaaksi. Näin! Whoosh! Salamapilvi kasteli Hobbitin viitan niin märäksi, ettei se voinut fuussata kuuhun. Katso, Flop. Siitä tippuu pisaroita. Mutta juuri kun Hobbiti putosi maahan ilman halki, niin lämmin tuuli puhaltaa Hobbitin taas kuivaksi. Jee! Tuuli tekee... Mitä sitten tapahtuu? Missä kirja on? Oi! Kirja on tuolla. Voi sentään. Kirjasi kastui. Mun kirjaan meni vettä. Eivätkä kirjat pidä vedestä. Voiko sitä lukea? Ei tänä iltana, Bing. Miksei? Koska se on ihan märkä. Sivut ovat yhteen liimautuneita. Tämä kirja tarvitsee aikaa kuivumiseen. No entäs sitten mun Hobbiti-satu? No, me voimme aina kertoa tarinoita. Ei siihen tarvita kirjaa. No niin, mitäs jos vuussataan sänkyyn ja kerrotaan oma Hobbitisatu siellä? Sopii. Mennään. Muistatko, mitä Hobbiti sitten teki tarinassa, Bing? Hobbiti fuussaa kuuhun. Ja vain. Ja sitten? Se löytää kuun vartijan ja kuun vartija on surullinen. No, miksi kuunvartija on surullinen? Koska se ei saa unta. Jo vain. Ja Hobbiti laulaa sille kivan tuutulaulun. Dam, dam, Sitten kuuvartija nukahtaa sikeään uneen. Flop. Ongelma ratkaistu, sanoi Hobbiti Whoosh ja whooshasi koko matkan kotiin. Sitten se kömpi mukavaan riippumattonsa ja sanoi, Hyvää yötä. se oli mainio satu. Nuku hyvin, Bing. Mä halusin lukea mun Hobbiti Fuus ja kuunvartijakirjaa. Mä puin mun avaruuspuvun, jotta voisin fuus, niin kuin Hobbiti. Mutta sitten mun kirja meni veteen. Eikä kirjat pidä vedestä. Mutta ei hätää, koska jos osaa tarinan omassa päässä, sen voi kertoa, vaikka kirja olisi ihan märkä. Iltasatujen kertominen. Shh, se on Bing-juttu. Hyvää yötä, Flop. Kakku. Kulman takana, ei kaukana. Bing ja Flop leipovat kakkua. Onko se jo valmis? Hedelmäsalaatti on valmis. Mitäs sitten? Kakku! Meillä on kakkujuhlat! Mitäs sitten tarvitsemme, Bing? Pursottelupullo. Ahaa. Nami ja jogurttikuorutetta. Tämä on Sulalle. Yksi Pandolle. Yksi mulle. Ahaa. Onko muita tulossa? Coco ja Charlie. Niin. Iso kassa Cocolle ja pikkuinen Charlille, koska se on vauva. Ja vain.
Flop, Emma ja Patchet. Katsos. Entäs hedelmäkoristeet? Namia. Sulla tykkää vadelmista. Yksi vadelma Suulalle tulossa. Ja tähän, Flop. Haluatko laittaa loput itse? Joo. Kiviä Pandolle. Ahaa. Rypäle Cocolle. Banaania Charlille. Entäs Bing-pupulle? Porkkanaa. Tässä. Porkkanat on mun lemppareita. Jo vai? Mitä sä haluat, Flop? Mitäkö? Pidän mustikoista. Joo. Tässä. Yksi minulle, yksi Emmalle ja tässä vielä Patchetille. Näyttää namiherkulta. Laitetaanko kakku nyt kakkulautaselle? Joo, mä autan. Selvä. Varoen. Pidä sieltä puolelta. Niin minä pidän tältä puolelta. Paikoillanne. Jep. Valmiit ja nosto. No, noin. Me onnistuttiin, Flop. Mukava juttu, Bing-pupu. Tämä on kiva yllätys kaikille. Mä täällä. Sula, tullaan. Mä tein kakun. Terve, Emma. Terve, Flop. Terve, Sula. Hei, Sula. Bing. Täällähän tuoksuu hyvältä. Joo, sun kakku. Mä tein sen. Mä rakastan kakkua. No, Sylä ainakin on innoissaan kakkujuhlista. Joo. Ja kuulehan, niin olen minäkin. Millainen kakku se on, Bing? Se on salaisuus. Saanko mä nähdä? Joo, se on keittiössä. Mut älä kerro kenellekään. En kerro. Entäs hänen tyttärensä? Olikos hänkin siellä? Oi kyllä. Oi kiinnostavaa. Katso, Sula. Se on mun kakku. Näyttää namilta, Bing. Siellä on kiiviä ja porkkanaa ja ripäle. Ja tässä on vadelma. Sulle, Sula. Missä? Tässä. Hä? Missä? Tässä. Voi ei! Voi Bing. Äkkiä! Korjaa se! Ai, selvä. Pysy. Voi ei. Ei se taida onnistua, Bing. Voi ei. Se on ihan mässä. Mitäs täällä metelöidään? Voi ei. Jopas nyt. Onpas erikoinen kakku. Mitä oikein tapahtui? Me haluttiin, että Sula näkee sen vadelman, Flop. Mutta kakku liukui pois. Se meni itsestään rikki. Kaikki on tulossa mun kakkujuhliin, mutta rikkinäistä kakkua ei voi syödä. Ei voikaan, Bing. Kuka sanoi, ettei sitä voi syödä? Millainen kakun pitää olla, Bing? Namiherkkua. Joo. Aivan. Namiherkkua. No, maistoitteko sitä? Ei. Minä voisin maistaa, jos se sopii. Kyllä. Se on namia, Bing. No, Se on namiherkkua. Katso, Sula. Mä löysin sun vadelman. Kiitos, Bing. tässä. Nyt se on sotkukakkua. Sotkukakkua kaikille! Laitan kakun lautasille, niin peskää te tahmaiset sormenne. Selvä. Joo. Se irtoaa. Onpa tahmea. Sieltä he tulevat. Äkkiä, Sula. Muut tulevat. Joo, äkkiä. Siinä on mun porkkana. Selvä. Banaania Charlille. Kiiviä Pandolle. Ja tämä on... Terve! Terve, Charlie. Mä teen sotkukakkua. Sotkukakkua. Kuulostaa herkulliselta. Kuka haluaisi sotkukakkua? Sotkukakkua kaikille. Jo vai.
Flop leivottiin yllätyskakkua kaikille. Sitten Sula tuli ja mä halusin näyttää sille sen vadelman, mutta kakku tippui ja se meni rikki ja mäsäksi. Ja mä sanoin, ettei sitä voi syödä, mutta Emma maistoi sitä ja se oli vielä namiherkkua sisältä. Sotkukakku. Se on Bing-juttu. Ja kaikki tykkäsi siitä. Bussi. Kulman takana, ei kaukana. Bing ajaa tänään bussilla. Kellukkeilla voin uida ihan itse. Jo vain. Enää vain nämä. Ja sitten lähdemme bussilla rannalle. Pando. Flop, täytät sä herra delfiinin niin kuin Pando Flamingon? Kun pääsemme rantaan, Bing. Jos täytän sen nyt, se on liian iso bussiin. No niin, ja nyt. Brum brum! Me tullaan rantaan! Brum brum! Milloin bussi tulee, Flop? No, ihan kohta, Bing. Katsotaan, kuka meistä näkee bussin ensin. Selvä! Nyt mä näen sen! Oh, bussi! Flop, se tuli! Bussi! Seis! Flop, sä et kai matkaa! Ei haittaa. Tuo bussi ei mene rantaan, Bing. Kyllä se tulee. Milloin se tulee, Flop? Hei! Tuolla noin! Toinen bussi! Me noustaan bussiin! Bussi! Sä meit väärään suuntaan, bussi! Flop! Ei hätää, Bing. Busseja on paljon, niitä menee kaikkialle. Meidän tulee kyllä. Milloin se tulee, Flop? Nyt! Onko tämä nyt meidän bussi? Taitaa se olla, Bing. Me noustaan bussiin! Päästetään ensin toiset ulos. Selvä. Oh, hei Flop. Terve vain. Mä piippaan lipun. Pip. Tulkaa nyt jo! Me mennään rannalle! Pando, odota vähän. Pando, mä olin eka. Olin ekampi. Saanks mä piippaa, please? Joo, ole hyvä. Flop, saanks mä piippaa lipun? Tässä kortti, Bing. Kiitos. Pando, mä tahdon tehdä sen. Sä teitkin. Enkä tehnyt, sä työnsit. No joo, mut sähän sen teit. Tule. Katso. Täällä on paikat meille kaikille. Tule, Pando. Pando, mä tahdoin ikkunapaikan. Mä ja. No, tehän voitte vuorotella ikkunapaikalla. Joo, mä vaan eka. Me mennään rannalle. Niin mennään. Bing, katso. Teidän talo ja meidän talo. Joo. Mä näen meidän talon, Flop. Brum brum vaan, hei hei talo. Brum brum vaan, hei hei talo. Näen Arlon. Moi Arlo. Brum brum vaan, hei hei Arlo. Tuolla on kirjasto. Brum brum vaan, hei hei kirjasto. Miksi tää pysähtyi, Flop? En tiedä. Ehkä muita tulee kyytiin. Enpä usko, Pando. Tämä ei ole pysäkki. Iltapäivää, matkustajat! Matkustajat. Joudun kutsumaan huollon, koska moottoriin tuli vika. Olen pahoillani tästä, mutta en voi viedä teitä rannalle. Flop, päästäänkö me bussilla sinne rantaan? Emme varmaan, Bing. Voi ei! Tämä on viimeinen bussi rantaan. Ja se taisi mennä hajalle. Voi, mut mä tahdon ajaa bussilla ja mennä uimaan. Tiedän, Bing. Ja tahdon istua ikkunapaikalla. Ja täyttää mun delfiinin. Ja nyt mä oon pettynyt. Tiedän. Voi
voit saada ikkunapaikan nyt, Bing. Ei ole mitään nähtävää. Oho, ehkä me nähdään hinausautoa. Seis, Pando, lähdetään yhdessä. Ai, okei. Minäkin olen nyt pettynyt. Terve. Ei ole kivaa, kun tahtoo viedä porukkaa rannalle, mutta bussi hajoaa. Niinpä. Tahdotko istua kuskin penkkiin? Saanko, Flop? No, se on varmaan kivaa. Jee! Katso, Flop! Brum, brum. Kokeilepa kuskin erikoiskäynnistyskorttia. Kiitos. Tarvitset matkustajia, Bing. Entäs tämä sitten, Bing? Ai joo! Wow! Bing! Pando, katso! Ajan bussia! Brum, brum! Brum! Näpäytä kuskin kortillani näyttöä! Siinä niin, herra delfiini. Moikka, herra delfiini! Kiitos, Flop! Nyt mentiin puiston ohi! Brum, brum, vaan! Hei, hei, puisto! Ja päädyttiin kaupan ohi! Brum, brum, vaan! Hei, hei, kauppa! Hei! Me tahdottiin mennä bussilla rannalle! Ja tahdoin piipata mun lipun, mut Pando teki sen. Ja vei ikkunapaikan ja me laulettiin, se oli kivaa. Mut sit bussi hajosi ja sitten mua niin harmitti. Mut sit kiltti kuski antoi mun ajaa bussia. Joskus voikin olla hauskaa, vaikka ei pääsiskään rannalle. Bussikyyti. Se on Bing juttu. Ja mä oon tosi hyvä kuski. Leipomassa. Kulman takana, ei kaukana. Bing ja Flop aikovat leipoa. Noin, keksitaikina on vaivattu. Seuraavaksi sitten se kaulitaan kaulimella. Mä teen sen. Hyvä on, Bing. Flop, näyttääkö meidän piparipuput samalta kuin kuvassa? No, ne ovat aina erinäköisiä, mutta ne muistuttavat näitä. Tasoitatko tuon kohdan? Hyvä. Nyt meidän pitää tehdä taikinasta pupupipareita. Paistaa ne uunissa ja sitten voimme koristella ne. Ja sitten syödään ne. Njam, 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 njam. Ole hyvä. Kiitos, Flop. Se on Kokolle. Tämä on mulle. Ja tämä on Charlin. Arvaa, mikä tämä on, Flop. Oi, se ei ole piparipupu, ei hän. Ei, se on Pipari Flop keksi. Se on sulle. Kiitos, Bing. No niin, laitetaanpas piparipuput paistumaan kuumaan poppauuniin. Kauemmas, Bing. Paistukaa piparipuput. Njam, njam. Saanko mä laittaa tipukellon, Flop? Toki. Sitä väännetään näin. Tipu laskee minuutit ja sitten... Se soi. Se kertoo meille, että piparipuput ovat paistuneet valmiiksi. Onko ne jo valmiit? Ei vielä. Se pitää vääntää tänne. Muistappa soida ja kerro, milloin ne ovat valmiita, tipukello. Onko ne jo valmiita? Ei vielä. Tipukello ei ole soinut. Entäs jos tipu unohtaa kertoa? No, silloin piparipuput paistuvat liikaa ja palavat. Mutta ei se unohda. Koko ja Charlie tulee! Hei Flop, moi Bing. Hei Koko, me tehtiin piparipupuja ja ne on uunissa. Ai rakastan piparipupuja, mutta Flop, Niin? Charlie on tosi haisuli. Se teki ehkä megakakat. No niin, Charlie. Vaihdetaanpa sinulle vaippa. Ei huolta Flop, koska vaihtoalusta ja vaipat ja kaikki on täällä. Me vaihdetaan sulle vaipat, Charlie.
Alustassa on porkkanoita tällä puolen ja retiisejä tällä puolen. Jaa. Tänään on minusta porkkanoinen päivä. Vaipat tälle puolelle ja siis puhdistuspyyhkeet tälle puolelle ja alusta keskelle. Ja sitten me vaihdetaan sulle vaipat, Charlie. Saat kuivan vaipan päälle. Tässä pyyhkeet, Flop. Kiitos, Bing. No niin, Charlie. Vaihdetaan vaipat. Hyi, se on ällön kakkainen. Tietenkin on. Hän on vasta vauva, Bing. Ja näin ne vauvat tekevät. Sä teit samalla tavalla ja niin mäkin. Enpäs. En todella. Olepa hyvä, Charlie. Puhtaana on mukavaa. Flop, mikä on tuo palohaju? Oh, voi ei. Oi, piparipupukeksit. Kauemmaksi. Mitä tapahtui? Piparipuput paistuivat ihan liian kauan. Emme kuulleet, kun Tipu kertoi, että ne ovat valmiit. Tipu, et kertonut, kun ne oli valmiit. Aika tuhmaa. Ehkä Tipu kertoi, että ne olivat valmiit, mutta emme kuunnelleet. Miten piparipuput voi? Eivät kovinkaan hyvin, Bing. Ne ei näytä ihan samalta kuin piparipuput kuvassa. Ne on palaneet. Ei niitä voi syödä. Voiko ne syödä, Flop? Ei oikeastaan. Eivät ne enää maistu hyvältä. Ja meidän piti koristaa ne tuen näköisiksi. Ovatko ne jäähtyneet? Kyllä. No mä ainakin koristelen omani. Noin. Mun piparipupu on iloisempi, kun mä en syö sitä. Moikka! Mä olen sun piparikamu. Hauska tavata. Se näyttää iloiselta, vaikka onkin vähän palannut. Miltähän muista piparipupuista tuntuu? Katso, Flop. Mun piparipupu nauraa. Mä en aio koska mä en syö sitä. Niin, se näyttää kyllä aika iloiselta. Onko sun iloinen, Flop? Jep, iloinen on. Tehdään Charlie-naama sen piparipupulle. Oi, se on helppoa. Sehän on Charlie. Ei mitään hätää, piparipuput. Me ei syödä teitä. Leikitään yhdessä. Terve. Terve, Charlie, piparipupu. Leikitäänkö? Terve, Ping. Terve, Charlie. Terve, Terve, mä oon Charlie. Vaihtakaa mun vaippaa. Katso, Flop. Charlie tykkäsi. Mukavaa, Bing-pupu. Mä ja Flop tehtiin piparipupuja. Ja me tehtiin Bing ja yksi Coco ja yksi Charlie ja yksi Flop. Mutta me ei kuultu tipukelloa, kun ne oli valmiit. Niistä tuli palaneita ja ällöjä kuumassa uunissa. Ja meidän piti koristaa ne niin kuin kuvassa. Jos polttaa pupukeksit, niitä ei voi syödä. Mutta niistä voi tulla sun piparipupukamuja. Piparien leivonta. Se on Bing-juttu. Ja ne osaa tanssia. Leija. Kulman takana, ei kaukana. Bingin tekee mieli lennättää leijaansa. Melkein perillä, Flop. Tule! Flop, katso tuota! Niin, onpa hieno leija. Nyt mä lennätän mun leijaa. Selvä. Pidä sinä kiinni, niin minä... Kyllä mä osaan. Ei se tule. Tehtäisiinkö se yhdessä? Selvä. Minä pidän kiinni. Valmiina? Jep. No niin, vedä. Joo. Terve, Hoppity. Hoppity Whoosh on vielä hieman salmussa. Hop, noin. No niin, vielä tuosta noin tuo. Noin, heti parempi. No niin, saanko nyt lennättää? Jep, tänään on mukavan tuulista. Mainio sää leijan lennätykseen. Hoppity Whoosh. Ups. Whoosh. Nouse, Hoppity. Katsotaanpa, miten muut sen tekevät. Ne juoksevat tosi lujaa. Hoppity. Whoosh! Jee!
Niin. Se nousee ylös, ylös, ylös. Katso sitä, Bing. Mäkin aion tehdä noin. No niin. Entäs jos minä pidän leijaa ja sinä vedät narua ja sitten Osaan tehdä sen itse. Olen hyvä juoksemaan ja vuushaamaan. Selvä. Hopitsi. Vuush! Jee! Se lensi! Oh, Oh, hei näitkö, Flop? Se melkein lensi. niin lensi, Bing. Sinun pitää vain juosta ja sitten vaan vuushata. Tässä. Lisää narua. Kiitos, Flop. Hopitsi. Vuush! Oh. Hyvin vuushattu, Bing. Ehkä ensi kerralla minä voisin pitää narusta ja auttaa juoksemisessa. Kyllä mä osaan. Bing! Moi! Pando tulee! Moi, Pando! Hei Flop. Hei Bing. Terve, Padget. Hei, Pando. Meillä on Leija. Joo, hoppity wush. Lennätetään sitä. Onpa hieno leija, Bing. Lentää varmaan tosi korkealle. Joo, ja mä lennätän sitä nyt. Joo, äkkiä lennättämään. Niin, ehkä voisit pidellä leijaa, Pando. Joo! Mä haluan tehdä sen itse. Pitää juosta. Jee! Tosi kovaa. Pidä kiinni, Bing. Vitsi. Ja sitten Leija fuushataan. Lennätä sitä nyt, Bing. Vauhtia. Leija, vauhtia. Odotas, Bing. Bing. Pando, katso taaksesi. Hopitsi vuush. Vauhtia, Bing. Missä mun Leija on? Bing. Hopitsi. Voi ei. Se on ihan rikki. Harmin paikka, Bing. Hopitsi vuush. Voi sentään, harmillista. Hopiti on ihan vinossa. Voitko korjata sen, Flop? Jaa. Enpä tiedä, Bing. Mutta kokeillaan. Onpa hyvä solmu. Mainiota. Se on vielä vinossa. Mä en osaa. Niin se on yksin hankalaa. Mä autan. Hopiti suoristui. Sillä lailla. Lentääkö se nyt? Kyllä sen pitäisi, Bing. Mutta mä en osaa juosta ja vuushata yhtä aikaa. Ehkä ei sinun tarvitsekaan, Bing. Katso. Miau. Eli yksi juoksee. Niin, mä juoksen hyvin. Jep. Ja toinen heittää leijan. Whoosh! Mä voin vuushata. Joo. Mä juoksen Hopiti-juoksun ja Pando voi vuushata. Mennään, Pando. Jee! Valmiina? Ollaan. Nyt. Mentiin! Hopiti! Whoosha pian, Pando. Whoosh! Wow! Hopiti lentää! Me tehtiin se, Pando! Jee! Katso, Flop! Hyvin tehty, Bing. Katsokaa Hopitia! Se lentää! Hyvä Hopiti. Voi sentään. Moi! Mä yritin saada mun Hopiti Whoosh-leijaa lentämään ihan yksin. On hankalaa juosta ja whooshata ihan yksikseen. Sitten mun Hopiti-leija osui crash penkkiin. Ja se meni ihan rikki ja vinoksi. Mutta me korjattiin se yhdessä. Ja mä hoidin Hopiti-juoksun. Ja Pando teki whooshin. Woo!
Me lennätettiin se tosi korkealle. Jos lennätys ei onnistu yksin, niin ehkä joku voi auttaa sen kanssa. Leijan lennätys. Se on Bing juttu. Mä rakastan leijoja! Peruna. Kulman takana, ei kaukana. Bing ja Syylä ovat puutarhassa. Katsokaapa tätä. Meillä kävi tänään tuuri. Onko se aarre? Ei, Bing. Pottuja. Niin, Sylä. Istutin pieniä perunoita keväällä ja tein niille mukavan majan multaan. Ja sitten ne kasvoi ja kasvoi, kuten sinä ja sinä. Miten? Minä hoidin niitä hyvin huolellisesti. Voiko ne syödä? Toki, mutta ensin ne pitää keittää. Mutta ne on likaisia. No ei se haittaa. Pestään ne sisällä. Oi, käytetään pandan kuormuria, Emma. Hyvä idea. Bing, katso. Täällähän on kasvot, Sula. Ja se hymyilee, Bing. Se on iloinen. Joo. No jopa. Sillä on melkoinen nokka. Nokkapottu. Terve, Bing. Olen nokkapottu. Terve, nokka. Ei nokkapottua voi syödä. Eihän niin voi tehdä. Me hoidetaan sitä. Aina ja ikuisesti. Me tehdään se hyvin huolellisesti. Mutta perunat eivät kestä ikuisesti. Miksei? Koska jos niitä ei syö nopeasti, ne pilaantuvat ja ne pitää heittää pois. Ei hätää, nokka. Me ei heitetä sua pois. Tulehan, nokka. Hop. Jep, Me saatiin pottu. Sen nimi on Nokka. terve nokka. Se näyttää iloiselta perunalta. Oi. Se on. Me huolehditaan siitä. Näytetään Nokalle paikkoja. Joo, se tykkää tästä, Nokka. Meillä on mäki. Hop. Tässäpä. Kiitos, Flop. Tulepas, Nokka. Tämä on liian iso, Sula. Se voi tippua. Nokka tarvitsee lastenvaunut. Joo. Tuossa, Bing. Olepa hyvä, Nokka. Tässä sulle vaunut. Tuossa on vessat. Onko sulla pissahätä, Nokka? Ei, kiitos. Mä olen jo pissannut. Oi, mulla on nälkä. Pidetään teekutsut. Tule, Nokka. Joo. Nokka, istu kunnolla. Anteeksi. Tässä teesi, Bing. Ja sulle maitoa, Nokka. Mitä kaikkea potut syö, Sula? Parsakaalia ja suklaakakkua. Kiitoksia, Sula. Nyt se haluaa leikkiä. Mitä leikitään? Liukumäkeen. Se on liian pieni. Se voi pelästyä, Bing. Mä menen sen mukaan. Jee! Se tykkäsi, Sula. Mun vuoro. Selvä. Tule syliin, Nokka. Niin tykkääkin. Vielä. Nyt se haluaa kovempaa vauhtia. Ole varovainen. Mähän olen. Voi ei. Nokka. Voi ei, Nokka. Voi Sula, me rikottiin nokka. Bing, mikä hätänä? Sen nokka meni poikki. Voi ei. Minne se meni? Mä löysin sen, Bing. Hyvä. Nyt voidaan korjata se. Se ei pysy siinä, Bing. Me rikottiin nokka. Se oli varmasti vahinko, Bing. Katsokaa miten paljon perunoita saimme. Voi sentään. Mitä Nokalle tapahtui? Ei oltu huolellisia ja se särkyi. Joo.
Mitä sille voi tehdä, Emma? No, Ethän heitä nokkaa pois. en heitä, Bing. Mutta muista, perunat eivät kestä ikuisesti. Kuules, me voisimme tehdä sille jotain. Kasvatetaanko sille uusi nokka? Ei se onnistu. Mutta muistatteko, miten pienet perunani kasvoivat vain, kuten sinä ja sinä? No, jos kylvämme nokan ja sen nokan, saamme niistä uusia perunoita. Hei, hetkinen. Nokka parkaa. Nokka. Näin. Pistä nokka tähän ruukkuun ja sen nokka tähän. Tykkääkö se olla siellä? Joo, multa on sille mukavaa. Multa kulta. Me hoidetaan niitä tosi huolellisesti, kunnes ne kasvaa. Joo. Mukavaa, Bing Pupu. Ja mukavaa sinullekin, Syyla. Mä ja Sula löydettiin hassu pottu ja se sai nimen Nokka. Ja se sai parsakaljaa ja suklaakakkua. Mutta me unohdettiin hoitaa sitä huolellisesti ja sen nokka särkyi irti. Joten Emma näytti, miten kasvatetaan uusia pottuja nokasta ja sen nokasta. Me laitettiin ne aurinkoon ja kasteltiin ja odotettiin. Nokka ei kestänyt ikuisesti, mutta katso, siitä kasvoi meille uusia pottuja. Perunan viljely. Se on Bing juttu. Katso, pikku nokkia. Höppely. Kulman takana, ei kaukana. Bing ja Syyla ovat istutushommissa. Tehkää suorat rivit siemenille, niin ne pysyvät järjestyksessä. Ai näin, Emma. Tosi hyvä, Bing. Niin on. Ja nyt voitte sirotella siemeniä joka riviin. Huiskis, huiskis. Huiskis, huiskis. Ei liikaa. Ihan vähäsen riittää. Entä nyt? Ne peitetään. Aivan, Bing. Peitelkää siemenet hellävaroen. Hellä varoen. Niin sitten ne on tyytyväisinä mullassa. Niin, sitten ne kasvavat. Siinä niin, tehty. Ei vielä. Hää? Ne pitää kastella. Tiedät paljon puutarhan hoidosta. Mä oon hyvä puutarhuri. Tässä näin. Vettä. kaikille. Terve, Molly. Tässä Terve, Coco. Moi Coco. Moi Charlie. Moi Charlie. Bing ja Sula istuttavat Coco. Tahdotko sinäkin? Oikeastaan tahtoisin vain hyppiä narua, Emma. Selvä. Hei, katso, Bing. Cocolla on hyppynaru. Mä saan monta hyppyä putkeen. Okei, katsokaa. Yksi, kaksi, Varo, Bing. Anteeksi, Flop. 4, 5, 6. Näinkö Sula? Ja Bing, mä sain 6. Oot tosi hyvä hyppelijä, Coco. Voit sä opettaa meitä, Coco? No, kai mä voin, mutta ootte vähän nuoria. Selvä. Sinun on paras pestä multa tassusi, Sula. Sä kans, Bing. Mä kastelen siemenet. Ai, Olet pian valmis, Bing. Valmis! no niin, just. Sun täytyy vaan siis... matkii mua. No niin. Melkein, Sula. Saanko mäkin hyppiä, Flop? Joo, Bing. Hypi Sulan jälkeen. Eiköhän maalle tarpeeksi kostea. Oh, yeah. Kokeile vielä, Sula. Mullakin tarttui naru korviin monta kertaa, mut yritin aina vaan. Koska niin tehdään, jos tahtoo hyväksi jossain. Yksi. Melkein. Koeta vielä. Yksi. Oi, melkein yksi hyppy. Mä osaan jo hypellä. Hulavanteella. No niin, Bing. Oi. Hei. No ei nyt noin. Mun vuoro nyt. Okei.
1. Jee! Mä sain hypyn! Bing, näitkö ton? Sä teit se, Syla. Sun pitäis hypätä narun yli. Ai, mä voin tehdä niin. Just näin, Syla. Syla! Kokeiletko sinäkin, Bing? Joo, kyllä. Ole hyvä, Bing. Hyvä yritys. Tee se, Bing. Hetkinen. Oho, melkein Bing. Yritys. Selvä. Mä nyt. 1. Hienoa, Syla. 2. 2. Hienoa, Syla. En ole niin hyvä kuin Syla, Flop. Ei haittaa, Bing. Uuden opettelu vie aikaa. Kokeile vielä, Bing. Tällä kertaa sä onnistut, Bing. Jep. Mä voin näyttää, Bing. Ei. Mä onnistun itse. Yritä vaan kovasti, Bing. Mähän yritän. No niin, Bing. Loistavaa. Taisi käydä hassusti. Sattuiko, Bing? Sattuu, Flop. No niin, näytään. Mut oot kolmanneksi paras, Bing. Ei, Charlie. En oo hyvä hyppelijä. Oot silti hyvä puutarhuri. Tahdon olla hyvä hyppelijäkin, niin kuin sä ja Coco. Kyllä sinä vielä opit, kunhan harjoittelet. Niin. Kokeillaan toisella tapaa, Bing. Millä tapaa? No näin. Tule. Ylös, Bing. Ja ota se toinen pää, Syla. Selvä. No niin, Bing. Tuu se tähän keskelle. Okei. Näin päin, Syla. Sen pään yli. Selvä. Pää. Onnistuin, Flop. Ja vain! No niin. Hyppää. Mahtavaa, Bing! Vielä. Hyppää. Hyppää! Bing! Hyppin. Mukavaa, Bing-pupu. Moi. Mä istutin siemeniä pihalla ja Coco tuli ja me hyppeltiin. Coco hyppi hyvin. Ja se opetti meitä muita. Mut mä en osannut. Ja sit löin mun jalan. Ja se sattui mua. Sit Coco ja Syla pyöritti naru ja sanoi hyppää. Ja mä hypinkin. Jos se pystyi johonkin itsekseen, ehkä ystävät voivat auttaa sinua. Hyppely. Se on Bing-juttu. Ja mä oon hyvä hyppelijä. Jee!